Everyone's got long strings, they're getting tighter. Take the boat in the bay, lose the anchor. What I hope is buried in the deep, deep. What I miss is something only you can sing. What I hope is buried in the deep, deep. What I miss is something only you can sing. Everybody wants freedom, one by one, a march to the sun. Birds of a feather die together. What I miss is something only you can sing. Puuhastelu se lapsen Wernerin kanssa on, niin tää on niinku elämän suola oikeastaan tuohon yrittämisen vastapainos. Ja nää kun asuttaa lähekkäin ja niin, tule vaan tänne. Asutaan lähekkäin, niin tää niinku mahdollistaa tää, että pääsee aina niin joka päivä lähes niinku lapsen kanssa puuhaamaan. No niin. Vieläkö otetaan? Tuppa tänne, niin pelatapa. Pieni paikkakunta ja siinä yrittäjänä toiminen. Mielestäni se on vähän kaksiteräinen miekka. Se tuo vastuuta, jos sulla on pienellä paikkakunnalla työllistät kymmeniä henkilöitä. Sä oot vastuussa kovin monesta perheestä ja sun muuta. Se on ihan toisenlainen kuin isolla paikkakunnalla. Mutta sitten taas siellä tulee etuna se, että kun pienellä alueella, niin sitä ollaan niin kuin yhtä perhettä enempi. Ja on niin vapaa-aikana kuin työaikanakin paljon yhteisiä ja samoissa yhteisöissä eletään, niin se kanssakäyminen on huomattavasti tiiviimpää ja semmoista niin kuin lämminhenkistä. Ensimmäinen kontakti niin kuin yritysmaailmaan oli siinä, että minulta kysyttiin viulun kantolaukun lujitetta ja palopostiasemaa 85 vuonna ja mä niitä kehittelin ja 85 ensimmäisen työntekijän otin tuonne vanhaan pajaan ja siitä se homma lähti sitten eteenpäin. Ja Espooseen tämä Matti Kuusan Futura, mikä Hirvesalmella oli siellä metsässä, niin se haettiin sieltä ja entisöitiin ja se on sitten uljasti Wegenin pihalla siellä esillä. Meillähän on täällä ELY-keskuksessa KTM tekee muuta näitä, minä olen käyttänyt sanaa isänmaallisen yhtiön voimaa, mikä on takana. On sitten yrittäjäjärjestö, on kauppakamaria, jotka toimii tällä elinkeinoalalla. Ja sitten tämä verkostoituminen täällä Etelä-Savon alueella keskenään, niin kyllä tämä on yhtenä vahvuutena. Kuntien panostus Etelä-Savossa on mielestäni ihan kiitettävällä tasolla. On löytynyt teollisia tiloja, on löytynyt muita palvelukotia ja on perustettu, on löytynyt tonttia, on ollut kaavoja niin kuin elinkeinoelämälle myönteisiä. Että en mä tiedä, voisiko ne kunnat sen enempi enää niin kuin panostaakaan, että kyllä täällä ainakin kunnat ovat tehneet oma osansa. Tietysti mitä pienemmällä alueella toimit, sitä enempi sinä ääntäsi saat kuuluviin. Mä sanoisin, että se on monivaiheista ja rikasta ja niin luonnon keskellä oleminen ja haasteita sisältää kovasti. Pääkaupunkiseudulla ei sanota päivääkään, mutta täällä pysähdyttää ihmiset keskenään jo juttelemaan, kun vastaan tulee. Kyllä en ole nähnyt, että täällä ihmeemmin olisi kateutta taikka semmoista niin kuin kyräilyä, vaan aika reipasta toimintaa Etelä-Savossa täällä
yrittäjärintamalla on ollut ja elinkeinoelämässä. No, tässähän toiminnassa yrittäjänä on ollut jo pitkän taipaleen ja vaimo on ollut mukana. Ja myös nuoret tytär ja vävy ovat olleet jo yli 15 vuotta. Ja tarkoitus onkin tänä vuonna tehdä tässä loppuvuosta sillä lailla sukupolvenvaihdosta, että tytär saa ottaa vastuukseen tuo äkimuovin vetämisen ja vävytä RST Lapin vetämisen. Ja itse siirryn hallituksen puheenjohtajaksi ja päätoimisessa tuotekehittelijässä. Ja sitten kyllä täällä aina vilistelee jo kolmaskin sukupolvi, Werneri poika täällä kovasti käy aina papan tykönä, niin täällä jo katsomassa. Että uskoisin, että kun mennään puolenkymmentä vuotta, niin moneen homma jo kätöiset taipuu täällä työmaalla. Sisään en ole katunut yhtään päivää, sanotaan kun Tapio Rautavaara, etten päivääkään vaihtaisi pois. Vapaa-aikanahan ehkä näkyvin harrastus on tuo melonta, sitten hirvimetsällä ja metsästyksen ja kalastuksen on kanssa, mutta mielekkään harrastushan on nämä savusaunat ja kesämökkeily ja moottoripyöräilyhän on ollut nyt toistakymmentä vuotta jo sillä, että muutama 1000 kilometriä aina vuosittain tulee ajeltua. Kyllä tämä passaa. Etelä-ihmisillä on kiireet ja huiskat ja autojonot ja meillä työpäivän päätyttyä pääsee vaikka savusauna, kun lyhyet matkat ja hyvä ympäristö. Kyllä tämä on elämisen arvosta elämätä täällä Savossa. Something only you can sing. There's something only you can sing. Something only you can sing. What I hold is buried in the deep, deep. What I miss is something only you can sing. What I hold is buried in the deep, deep. What I miss is something only you can sing. Everybody wants freedom, one by one, a march to the sun. Birds of a feather die together.